No niin, terveiset sieltä täältä Karismaatterista Suomeen. Olen täällä Leadershipissä jo toista päivää ja täällä on aivan ihania uutuuksia meille esitetty ja mä en oikeastaan jaksa odottaa, että pääsen Suomeen kertomaan kaikista. Eli tietysti mikä minua tässä vaiheessa kiinnostaa on tämä uusi painonhallintatuote. Toivottavasti pääsen mukaan saksalaiseen Focus-ryhmään. Ja nyt on tarkoitus lyödä pohjat. Mä olen oikeastaan varautunut jo ennalta siihen, eli olen sitä painoa hankkinut ja nyt yritän päästä sitä eroon parin kuukauden aikana. Eli kaikki vanhat ennätykset joutuvat roskakoriin. Sen lisäksi on paljon muita uutisia. Tämä uusi makeutusaines, aivan mieletön juttu monessa tuotteessa ja sen lisäksi vielä tämä BM Officeen liitetty kalenteritoiminto, jota voidaan käyttää. Sen jälkeen, kun se on käytössä, niin kaikki tekosyyt voidaan unohtaa ja heittää myös ne roskapapat. Olkaa linjoilla, olkaa kuulolla, täältä tullaan ja meillä on teille fantastisia uutisia. Nähdään kohta!